Seitsemännen luokan oppikirjan 18. luku. Ensimmäinen maailmansota. Kolmas osa. Sodan päättyminen. Väliotsikko. Saksan viimeinen rynnistys. Merisaarron kiristäessä saksalaisten nälkävyötä yhä tiukemmalle, Saksan sodanjohto ryhtyi epätoivoiseen tekoon. Se julisti Iso-Britanniaa vastaan rajoittamattoman merisodan. Tämä tarkoitti sitä, että Saksa upottaisi kaikki Brittein saaria kohti matkaavat laivat, riippumatta niiden kotimaasta. Yhdysvallat ilmoitti pitävänsä laivojensa upottamista sotatoimena. Samanaikaisesti vielä osa Saksan ulkoministeriöstä yritti houkutella Meksikoa julistamaan sotaa Yhdysvalloille. Vastineeksi Saksan hallituksen nimissä luvattiin Meksikolle laajoja alueita Yhdysvalloista. Viestien paljastuttua ja ensimmäisten yhdysvaltalaislaivojen upottua Yhdysvallat liittyi sotaan loppuvuonna 1917. Tämä tarkoitti sitä, että Yhdysvaltain valtavat teollisuus- ja rahavarat olivat nyt Saksaa vastaan. Yhdysvaltain ongelma oli kuitenkin siinä, että sen armeija oli hyvin pieni. Armeijan varustaminen ja kouluttaminen veisi aikaa, samoin sen kuljettaminen Atlantin yli. Keväällä 1918 saksalaiset ryhtyivätkin viimeiseen epätoivoiseen yritykseensä sodan ratkaisemiseksi. He olivat ottaneet tarkasti oppia siitä, mikä kuluneiden vuosien hyökkäyksissä oli mennyt pieleen ja mikä oli onnistunut. Soveltamalla oppimansa ja keskittämällä voimansa vielä kerran, saksalaiset onnistuivat murtamaan ympärysvaltojen linjat länsirintamalla ja saivat rintaman liikkeelle. Kuitenkin heidän voimansa loppuivat jälleen ennen kuin ratkaisu saavutettiin. Loppukesällä 1918 hyökkäyksessä heikentyneiden saksalaisten piti ryhtyä vetäytymään Yhdysvaltojen ansiosta jatkuvasti voimistuvien ympärysvaltojen edessä. Kuitenkaan ympärysvallat eivät kyenneet murtamaan saksalaisten linjoja, vaan liike hidastui, kun saksalaiset pääsivät asemiin, joista lähtivät keväällä liikkeelle. Nyt kuitenkin Saksan taistelutahto oli lopussa. Uuteen hyökkäykseen määrätyt laivaston merisotilat kieltäytyivät tottelemasta määräyksiä. Työläiset ilmaisivat kyllästymisensä sekä sotaan että poliittiseen järjestelmään. Sotaa johtaneet kenraalit pelkäsivät vallankumousta ja vaativat poliitikkoja lopettamaan sodan. Keisari luopui vapaaehtoisesti vallastaan ja Saksa julistautui tasavallaksi. Uusi hallitus pyysi rauhaa ja 11.11.1918 kello 11.00 aselepo julistettiin alkaneeksi. Taistelut taukosivat ja verinen sota oli ohi. Väliotsikko. Versain rauha päättää teurastuksen. Varsinainen rauha solmittiin vuonna 1919 Ranskassa Versain palatsissa. Saksalaisilla ei ollut rauhanehtoihin juuri sananvaltaa, vaan lähinnä voittajat kinastelivat siitä, kuinka ankarasti Saksaa rangaistaisiin. Saksa julistettiin koko sodan ainoaksi syypääksi, joten se määrättiin maksamaan ympärysvalloille ankarat sotakorvaukset. Seuraavien 70 vuoden aikana Saksan tulisi korvata ympärysvaltojen kaikki sodasta aiheutuneet kustannukset. Saksa joutui luovuttamaan vuosien 1870-71 sodassa Ranskalta valtaamansa alueet takaisin, samoin itäisiä osiaan uudelleen perustetulle Puolalle sekä siirtomaansa Ranskalle ja Iso-Britannialle. Saksan armeijan määrävahvuus rajoitettiin 100 000 mieheksi, eikä Saksalla saanut olla sukellusveneitä, panssarivaunuja tai lentokoneita. Kaikki tämä herätti saksalaisissa suurta katkeruutta. Versain rauhassa päätettiin Euroopan rajoista muutenkin. Itävalta-Unkarin monarkia hajosi moneen valtioon, ja Venäjän imperiumin länsirajalle syntyneet valtiot, esimerkiksi Suomi, vahvistettiin. Perusteena uusille valtioille oli ajatus kansojen itsemääräämisoikeudesta, eli nationalismin hengessä jokaisella kansalla tuli olla oma valtio ja jokaisen kansan tuli saada päättää, mihin valtioon kuului. Tämä ei tosin koskenut saksalaisia, nimittäin saksankieliset itävaltalaiset halusivat liittyä Saksaan, mutta tätä voittajavaltiot eivät halunneet hyväksyä, osittain koska Itävalta oli väkimäärältään ja pinta-alaltaan suurempi kuin Saksan alueen luovutukset Puolalle ja Ranskalle. Venäjän edustusta ei Versain neuvotteluissa ollut, sillä siellä oli käynnissä sisällissota, eivätkä länsivallat tunnustaneet Leninin kommunistihallintoa, eikä mikään valkoisten armeijasta ollut niin vahva, että olisi voinut väittää olevansa Venäjän hallitsija.
Vaikka Versain rauha päättikin pitkän ja verisen ensimmäisen maailmansodan, se piti sisällään myös seuraavan maailmansodan siemenet. Sitä ei estänyt edes Yhdysvaltojen presidentin aloitteesta perustettu kansainliitto, jonka tarkoituksena oli estää tulevat sodat lisäämällä kansojen välistä yhteistyötä ja ymmärrystä. Vaikka toiminta aloitettiin suurin odotuksin, kansainliiton todellinen vaikutusvalta jäi sangen vähäiseksi. Vähäisin syy tähän ei ollut se, että Yhdysvaltain kongressi päätti, ettei Yhdysvallat liittyisi järjestöön. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Tehtaiden kyky tuottaa sotatarvikkeita ratkaisi lopulta sodan. Yhdysvaltain liityttyä sotaan ympärysvaltojen resurssit ylittivät Saksan resurssit. Kuitenkin kuvassa tarkastellaan kameraa seisovaa työläistä. Myös brittien työvoima oli niukkaa, kun miehiä kaatui rintamalla. Kuvan lähde, Imperial War Museum. Kuva 2. Vasemmalla kuvaa Lusitanian laivasta saapumassa neitsyt matkaltaan New Yorkiin vuonna 1907. Lusitaniasta tuli kuuluisin ensimmäisessä maailmansodassa upotettu alus. Saksalainen sukellusvene upotti sen vuonna 1915. Siviilejä kuljettaneen aluksen mukana hukkui lähes 1200 henkeä. Mukana oli paljon amerikkalaisia, ja tämä tapaus muokkasi yhdysvaltalaisten mielipiteitä sotaan liittymisen kannalle. Saksalaiset väittivät, että alus kuljetti sotatarvikkeita ja upotettiin siksi. Vaikka jälkikäteen on osoitettu, että saksalaiset olivat oikeassa, ympärysvaltojen propaganda näytti olevan oikeassa siinä, että saksalaiset olivat raakalaisia. Oikeassa Lusitanian upottamisen kunniaksi lyöty muistomitali. Kuvan lähteet, Lusitania, Wikipedian kokoelmat, muistomitali, British Museumin kokoelmat. Kuva 3. Kuva Yhdysvaltain Philadelphiasta 11.11.1918, kun tieto aselevosta on tullut. Ympärysvaltojen kaupungissa ihmiset riemuitsivat, mutta keskusvaltojen kansalaiset suhtautuivat tilanteeseen paljon ristiriitaisemmin tuntein. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 4. Eurooppa ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Kolme keisarikuntaa on kukistunut. Suomi välttyi tulemasta kohdelluksi Saksan liittolaisena, koska luopui saksalaista kuninkaasta ja koska länsivallat tarvitsivat liittolaisia Neuvostoliittoa vastaan. Lokakuun vallankumouksen jälkeen sosialismin leviämistä pelättiin muissakin maissa. Kuvan lähde, Jussi Kämäräinen. 18. luku päättyy.